Mä oon Niklanderin Elisa Terveyden ja hyvinvoinnin laitokselta, valtion palvelutosastolta ja valtion muut erityispalvelut yksiköstä. Ja ajattelin, että tuun lyhyesti kertomaan tähän teemaan liittyen vielä lähisuhdeväkivallan uhrien palveluista, joita valtiolla on olemassa. Eli THL:stä meiltä koordinoidaan tämmöistä nollalinjapuhelinta, joka on auttava puhelin lähisuhdeväkivaltaa kokeneille ja naisiin kohdistuvaa väkivaltaa kokeneille henkilöille. Sen lisäksi tämä nollalinjapuhelin auttaa myös ammattilaisia, jos ammattilaisilla on kysymyksiä liittyen lähisuhdeväkivaltaan tai vaikka ihan asiakastyössä kohtaamiin väkivaltatilanteisiin. Tämä puhelin palvelee tosiaan 24/7 ympäri Suomen useammalla kielellä. Sen lisäksi meillä on turvakotipalvelut ja meillä on tällä hetkellä Suomessa se tilanne, että meillä on jokaisessa maakunnassa vähintään yksi turvakoti tällä hetkellä. Ja nämä turvakodit on kaikkien väkivaltaa kokeneiden käytössä niin, että he voi hakeutua näihin turvakoteihin itse. He ei tarvitse lähetettä mistään, mutta on suositeltavaa toki soittaa ensin turvakotiin. Ja myös täältä nollalinjan puhelinpalvelusta on saatavissa tietoa turvakodeista, niiden yhteystiedoista ja paikkatilanteesta. Sen lisäksi tällä hetkellä me kehitetään lähisuhdeväkivallan verkkokoulutusta ammattilaisille, sosiaali- ja terveydenhuollon ja poliisin ammattilaisille. Ja tämä verkkokoulutus on tällä hetkellä pilotoitavana ja me päästään julkaisemaan se ensi vuoden alkupuolella. Mä oon standilla tuolla Lämpiössä ja siellä voin kertoa lisää sekä nollalinjasta turvakotipalveluista että sitten tästä verkkokoulutuksesta kiinnostuneille. Kiitos. Kiitoksia.